terve. Mä oon Jaana Kangas, Fennovoiman tiedottaja. Ja nyt ollaan Hanhikivi 1 työmaa ruokalassa. Työt täällä työmaa ruokalassa on viimeistelyvaiheessa, joten kohta tämäkin kokonaisuus on valmis. Kokoa tällä työmaa ruokalalla on lähes 2400 kerrosneliötä ja istumapaikkoja on 600. Varsinaisen ydinvoimalaitoksen rakentaminen lähtee käyntiin. Täällä työmaalla tulee olemaan yhtä aikaa jopa 4000 ihmistä, joten kapasiteettia näille ruokailupalveluillekin tarvitaan.